Nyt mä katsotaan sitten vähän näitä pakettia, mitä on tullut, ja sitten katsotaan tää kirje tuli. Tuli tämmönen kirjekki. Täällä on kuvakin. Ei tää on soveliasta YouTubeen luettavaksi. Näin. Jos et jaksa lukea kaikkia yhteen menoon, voit tehdä näistä useamman videon. No en mä tee kuin tän yhden videon. Pinttyneitä, hometta, villahousuissa ja sitä itteensä ruskeiden vakosavettihousujen punteissa. Tää on aika härskiä tekstiä, tää alkukin jo. Mikä tää tämmönen on? Mä en oo tällaista edes nähnykkää. Oi pojat, kattokaa. Tää haisee tämmöstä pyöränkumia vai mitä tää on? Tää on ihan pyöränkumi. Tää on joku pyöränkumi tai mikä kumi sitten onkaan, mutta... Ja sitten on tämmöiset kumikuulonsuojaimet. Kiitos nyt näistä ja... Rikkosakset löytyy. Meikäläisellä ei mitään ole kumifetissiä, ei tule koskaan semmoista olemaankaan. Kiitos nyt kuitenkin kumeista. Jos mä pudotan tämän kumin tästä tähän käden kämmenelle. Ja mä haluaisin, että mä, kun mä pudotan tämän, päästään kumista irti, se putoo tähän kämmenelle ja lähtee tästä lattialle. Että jos mä nyt haluan tämän pysäyttää, niin se jäisi tähän ilmaan, että se ei putoo tuohon kämmenelle. Että mä voisin ajatusten voimalla tämän pysäyttää tähän ilmaan, niin se jäisi tähän ilmaan näin. Mä voisin nostaa sen pöydälle. Jalka hikeen hajuun, pissan makuun, kakan, pehmeyteen, syljen, limaisuuteen, alapään, armoihin, kaikkeen näihin tunteen enemmän näkymättömän intensiivisyyttä, kiintymystä ja turtuvaa kokonaisvaltavaa kiimaa. Mä katson vielä, onko tässä mitään sitten. No katsotaan tää yksi kyllä. Tässä otetaan kysymyksiä taas jollakin. Joku fetissi taitaa olla näköjään. Kumiin taitaa olla fetissi jollakin. Ei meikäläisillä ainakaan mitään vetoa kumiin. Mä ei vois vähempää mikään kumifetissi kiinnostaa. Voiko, sitä on nämä kysymykset. Voiko kumppareita pumpata? Mikä kysymys toi oli? Voidaanko kumitehtaan työ tekijöitä kumimaiseen joustamaan asennetta? En tiedä, yhtä ei kiinnosta. Onko sinun sielusi kumia? No ei tosiaan ole. Syötkö koskaan kumilenkkejä smaketin sijaan? No en tosiaan. Haluaisitko pomppia kumisella kengurupallon? No en tosiaan. Kumisessa pomppulinnassa? No en tosiaan. Se on lasten juttu. Ovatko kaljuksi ajettu pää kumista? No ei tosiaan. Kannattaako tai joku trollausjuttu ihan selvästi. Kannattaako traktorin kumirengasta pureskella ja nauttia ravinnoksi? No ei tosiaan kumia kannata syödä. Täällä olisi tämmönen, tästä on vähän otettu, mun mielestä tästä on otettu tästä pullosta. Leijonaa, mä en tiedä onko tää leijonaa. Mutta en yhtään tiedä. Haiseeko tämä viinalle vai onko tämä viinaa? Tämmönen tuli, kiitos nyt tällaisesta. Ei ole meikäläisellä näkynyt vähän aikaan tällaisia. Katsotaas vielä tähän loppuun tämä. Onks tää, mä voisin avata tää jo valmiiksi. Että onks tää tätä itteensä vai mitä täällä on? Rasahtaaks tää sillä lailla auki, että onks tää avattu vai eikö tää avattu? Ei rasahtanu! Kun avas korkin, niin korkki ei rasahtanu. Sen takia ei uskalla yhtään maistaa. Enkä muutenkaan juo alkoholijuomia. Kiitos vaan siitä, että ne on menneen talven lumia. Dokailut on menneen talven lumia. Pois se minusta alkoholijuonti ja... Otanpa sen tästä sitten. Kuikan tästä sitten. Hitto, se on kitkerää. Maku on kyllä kitkerä, hyi saamari. Hitto, tämän maku on kitkerä. Jumman kautta se on kitkerä maku. Hitto, mikä tuoksuu. Voin sanoa, että kyllä tuoksu on... Nää on kyllä kitkerä. Älkää
lapset juoko tällaisia. Saamari. Hitto, se on hirveetä. Hyi. Ei sellaisia juoda ollenkaan. Onko sinun rillien sangat kumia? Onko se Nokian kumia vai lumia? Oletko saanut kumipumppua pakarallesi? Oletko saanut kumipumppua pakarallesi? Noin tosiaan. Luulitko lempäällässä joku 160-senttinen kumista kiinnostunut ja töistä vieroksuva pierukääpiötä? No en tosiaan ole mikään kumista, voi kiinnosta kumit. Sieltä ei tällä itsellä niin kauhean kumifetissi, että lähtee. Mä oon sanonut sen jo, että ei kiinnosta. EVVK. Ovatko sukeltajat kumimiehiä? Voiko kumipumpula pumpata ihmisen aivoja ja näin laajentaa tietokantaa? 14. Mikä väriset kumihanskat sulla on tiskatessa? Ei ole mitään kumihanskoja. Kuinka suosittu puheenaihe on kumi? 0/5. Mitä pidät japanilaisen naisen nimestä kumi? En mitään. Näkeekö talvisin ulkona enemmän lumiukkoja vai kumiukkoja? Saa ihan rauhassa miettiä, siinä oli teille pähkinä purtavaksi. Mitä mieltä olitte? Onko 0/5 vai onko 5/5? Siinä on pähkinä purtavaksi.